Mikä on sun nimi, ikä ja lempielokuva? Juho Lammikko, 26 vuotta ja lempielokuva. No joku James Bond varmaan. Yes. En mä tiedä. Mikä on sun pelipaikka? Keskusväkkä. Haluaisitko pelata jotain toista pelipaikkaa? No, en ole miettinyt, mutta en mä varmaan osaisi. Mikä sä ajattelit pienenä, että susta tulee isona vai oot sä aina halunnut jääkiekkoilijaksi? Kyllä mä varmaan halusin jääkiekkoilijaksi, ei oikein ollut muita, tai sitten joku urheilija. Mitä neuvoja sä antaisit 12-vuotiaalle itsellesi? Muistaa reenata, jos niinku haluaa jääkiekkoilijaksi, mutta sen pitää aina tietenkin olla hauskaa ja ei saa väkisin pakottaa itteensä. Olit sä hyvä koulussa? En. No mikä oli sun lempiaine? Liikunta. Yes. Pelaatko sä änäriä? En. Oon mä joskus pelannut, mutta en nyt pelaa. Okei. Millainen on sun paras kikka rankkareissa, jos on jotain semmoista? Ei mulla ole kikkoja, menee vaan ja tulee sisään ja vetää. Yes. Mikä on ollut sun pahin mokasi pelaajana? Ei tuu nyt yksittäistä mieleen. Varmaan aika... Joku esimerkki. Niin, joku tyhjä maali ja vedät siitä ohi, niin joo. Varmaan tommonen perus, ei tuu mitään muuta. Jos susta tehtäis leffa, niin kuka näyttelis sua? Tai kenet sä haluisit, että sua näyttelis? Jussi Olkinuora. Tämä selvä. Milloin sä tajusit, että sä oot hyvä jääkiekossa? Semmonen erityisen hyvä. Että okei, nyt tässä tulee ammatti itselleen. Niin, että siitä ammatti, en tiedä. Ehkä silloin, kun pääsee ekat liigapelit vetää, tajus, että voi osaa oma päästä ammattilaiseksi. Silloin ässissä joskus, niin ehkä silloin tuli eka kerran sillä lailla, mutta ei sitä ennen varmaan tullut. Tämä selvä. Kiitos tästä. Kiitos.